Ananas äkämä. Nyt olisi, paljonkohan ne olisi ollut? On ne ollut jo ihan jonkunmoisen tovin. Ensimmäinen pulikka sillä vielä on menossa, että tuossa jonkun ajan kuluttua voisi harkita sen vaihtamista uuteen pulikkaan. Mutta nyt voitaisiin katsoa tämmöinen väliaikajuttu, miltä näyttää kaappiin. Näin. Savua on. File on ruvennut mukavasti kuivahtamaan pikkuhiljaa tuosta pinnasta. Noin. Ihan on hyvän näköistä tavaraa. Otanpas tuonne alakertaan vielä. Joo. Sepä on tämä pulikka on jo loppuun palanut. Laitetaan toinen, kohta pyyhkästään vähän vettä tuohon astiaan vielä, niin se ei siitä ala kytemään. Noin. Nytpä siinä on uusi pulikka ja sittenpä taas pari tuntia ja sitä rataa. Täällä on ihan kiva tuoksu. Asiasta kolmannen. Jees. Tuoksuhan on mitä parahin. Mennäänpäs tuonne ulkoilmaan ja katsotaan, että mitä näkyy ulos. Pukin nimeämä navetta. Nökö. Tämmönen piha-ityyli löytyi tästä. Mä oon tässä ukin pihassa. Mä oon vanha navetta, kaksikerroksinen tuommoinen. Ja sillä on sauna tulla perimmäisenä. Tuolla on vanha paja. No siellä on nyt meillä Viljan kuivuri on tällä hetkellä ja sitten siellä on yksi minun aatoprojekti. Men 69 mallinen mat. Perunakellari siellä. Ja tuolla taempana häämöttää toinen. Isompi on ja pienempi. Raparperi on mukavasti ruvennut työntämään vartta. Joo, ei hassumpaa. Ja on tällä tavalla ensimmäiset pienet raparperit, niin ne ei ole edes kovin kitkerän makuisia, ne on ihan hyviä. Tehdään nuo kukkapenkit. Nämä kivetyt kukkapenkin reunukset, niin pitää ruveta aakomanne ja putsata ja panna vähän kukkia taas ja semmoista. Tuossa on kasvihuone ollut aina mulla. En tiedä tuleeko tänä kesänä laitettua tuohon, mutta hidon runko olisi. Mutta palataanpa taas asialle.